Perheemme purjehtii kesäisin. Viime kesänä seilasimme enimmäkseen Saaristomerellä. Isäntä toimii kipparina, minä lähinnä laitan ruokaa. Miehistönä on pari teiniä, koira sekä 6- ja 8-vuotiaat tytöt. Keskiverto suomalaisperhe käyttää kesälomansa vajaat 1 500 €, kuten mekin. Turun saaristo on täynnä mielenkiintoisia matkailukohteita ja joka 20. työpaikka Turun seudulla onkin matkailualalla. Höyrylaiva Ukko-Pekka työllistää 40 henkeä. Sen matkustajamäärät ovat pysyneet vakioina talouden heilahtelusta huolimatta. Höyrypilli soi, no nyt soi. Kuten niin moneen suomalaiseen matkailuyritykseen, eniten asiakasmääriin vaikuttaa sää. Sää vaikuttaa myös muumimaailman päivittäisiin kävijämääriin, vaikka siellä käykin tasaisesti 200 000 vierailijaa kesässä. Kesäisin muumimaailma työllistääkin 250 henkeä Naantalin seudulla. Tosin se on, kuten muutkin Suomen huvipuistot, vahvasti kausiluonteinen ja vakituisia työntekijöitä on vain 10. Kukas sinä olet? Minä olen Lotta. Hauska tutustua, minä olen Aliisa. Matkailualan työt sisältävät paljon palvelutehtäviä, jolloin niitä ei voi siirtää muualle, eikä sitä voida mainittavasti automatisoida. Ja ala työllistää varsinkin nuoria. Matkailun osuus bruttokansantuotteesta 2,7% on suurempi kuin esimerkiksi maa- ja metsätalouden tai pankkisektorin. Vaikkapa Ruussalan Viikinkikeskuksen kaltaiset perheyritykset tuovat matkailijoita asioimaan myös muihin syrjäseutujen yrityksiin. Suomalaiset käyttävät matkailuun 9 miljardia € vuodessa ja ulkomaalaiset tuovat tänne lähes 4,5 miljardia. Mutta kyllä lisääkin vielä mahtuu.